Oh my god, let's go! No niin, ja oikein paljon tervetuloa kolmanteen osaan 2 vastaan 2, kunnes häviän. Ekassa osassa me voitettiin tosi monta kertaa. Tokassa osassa me hävittiin ekassa pelissä. Katsotaan miten tässä pelissä nyt sit lähtee. No niin, löydettiin peli täältä uudelta kentältä. Tää on aika kiva. Pelasin tossa yhden lämpöpeli alle, niin toi Astroni oli siinäkin vastassa. Se oli kyllä ihan hyvä pelaa. Ei oo kiva asia, että se on taas vastassa. Okei, katsoa mitä tiimikaveri tuolta heti. Oh my god, kuka tää kaveri oikeesti on? Tollasta paikasta heti alkuun maalista. No ei se nyt ehkä ihan niin hieno ollut, mutta se näytti vähän hienolta tuolta kauempaa. Hyvä se oli. Saatiinko tarpeeksi väsyöttä? Ei melkein. Tai jos oli aika tyylikkäästi pelattu. Millään tainnut ihan riittää. Tarvitsi vähän boostia enemmän. Ei, se on siellä taas. Kaveri veti tuolta koko kentän läpi vaan. Vähän huono kosketus kaverilta, mutta mäkin olen kyllä ihan missä sattuu. Hyvä veto, vähän yli. Kaveri yritti taas heti vastahyökkäystä. Vitsi, huono kosketus tonne vaan kuuluu. Ei niin lähellä. Noin. Ei, miten mä missasin ton? Kuvittelin jo, että mä olin siinä eka. En näin mä ollutkaan. Hyvä kaveri. Joo, veti ton, mikä Ivo Flikki onkaan. Ja sit siitä maali, joo, tää kaveri on kyllä ihan hullu. Siitä molemmat nippuu yhdellä kerralla ja sit vielä maaliin. Onko se tullut niin kokonaan pois vai? Jes, saatiin mekin 1 maali taas, kaveri hyvästä syötöstä vaan, mut sentään 1 maali. Katoin, että ne menee molemmat tonne päin kovalla vauhdilla, niin yritin vähän laittaa sinne taakse ja sen näin me toimi. Sitten hyvä aloitus. Okei, katsotaan, sieltä tulee varmaan vetoa. Ja saatiin kosketus siihen. Hyvä kaveri saa. Okei, vastustaja jätti huonon kosketuksen. Okei, hyvä kaveri ottaa siitä ihan hyviä kosketuksia. Hyvä, kerkäsin sentään siihen väliin. Vitsi, mä vedin suoraan sitä päin. Okei, hyvä nyt maan takana. Mulle ei annettu mahdollisuuttakaan siihen. Ei! Oli liian lähellä. Mikä seivi? Ei, vieläkään. Miten se ei vieläkään mennyt? On niin hyviä yrityksiä ollut tässä pelissä. Come on. Okei, no se ei ollut kyllä hyvä kosketus. Hyvä. Nice. Anna mennä, kaveri, anna mennä.
Ei melkein. Ois halunnut ottaa demon. Okei. Saatiinko me maali? Let's go! Hyvä kaveri hoitaa. Okei, nyt me saadaan täällä. Pallo ei ihan onnistunut jotenkin meni nappiin. Kaveri siinä vähän. Oh no, mä missasin. Ouch. Me ei hävitä vikalla 11 sekunnilla eikä niin. Me ei hävitä. Laske maahan nyt, Jouko. Maahan. Yes. Saatiin voitto. No niin, ei muuta kuin seuraavaa peliä vaan. Katsotaan miten nyt montako voittoa saadaan. Tää oli ainakin erittäin hyvä voitto. Tiimikaveri pelasi tosi hyvin. Joo, seuraavaan peliin. No niin, seuraava peli Neo Tokiolla. Season 2 GC vastassa. Yoshi. Musta tuntuu, että tääkin oli siinä pelissä, josta mä puhuin, jossa oli se meidän äskeinen vastustajakin. En edes muista sen nimeä, mutta kuitenkin. Saako? Ei ihan. Se oli huono tuplahyppy, mun ei ollut tarkoitus tuplahypätä. Joo. Se ei ollut vahva alku. Okei, tää kaveri vaikuttaa siltä, että se on kyllä useampaa kertaa ollut GC. Toivotaan, että me nyt pärjätään hyvin. Jos me pelataan hyvin, niin me varmasti ainakin pystytään pärjäämään. Mutta... Okei, katsotaan mitä Yoshi tekee. Ei vitsi, huono veto. Mun ei ollut tarkoitus tönästä sitä tiimikaveri, mun piti tönästä sitä vastustajaa, mutta tiimikaveri sattui siihen tielle, niin sitten mä törmäsin. Ei kai se mene. Meneehän se. Mitä se tekee? Nais, saatiin maali. Tasoissa ollaan taas. Tiimikaveri teki hyvin siellä. Taisteli vastaan. Okei, no niin. Tää tiimikaveri mennä. Katsotaan mitä. Tästä saa hyvä aloituksen. Okei, no tää ei ollut hyvä aloitus. Okei, hyvä. Mä en tiedä, töneskö toi tiimikaveri vai mitä kävi, mutta sieltä ei tullut veto ollenkaan. Tolpas. Nois, sain hyvää 50 kulmaa vielä. Mulla ei oo boostia tähän. Ai, kummallakaan ei ollut boostia. Toi korkea oli ehkä vähän turha. Tai vielä yhden seivin, mutta se ei riittänyt. Hyvä. Ei, kun se osuu siihen vielä. Nice, cleari. Okei, nyt hyppää. Tuo se. Ei. Niin lähellä. Okei, mä sain siitä ohi sen. Hyvä oli kaverilta. Näyttää pahalta. Vitsit. Ei melkein sain tarpeeksi kovaa vedon. Hyvä haasto kaverilta. Ei mä käännyin huonosti. No, se on siinä. Ai. Hyvin me taisteltiin. Mut yksi voitto tässä pelissä, yksi häviö. Päästiin samaan mistä aloitettiinkin.
Jos tykkäsit, muista tykätä. Jos tykkäsit myös, niin tykkää ja tilaa. Kommentoi vaikka, että mikä on sun ränkki ja mikä on sun tavoitteet tälle seasonille tai tälle vuodelle. Mutta ei muuta sen pidemmittä puhetta, moro ja nähdään seuraavassa videossa.